puoli tuntia on venan tässä, ettei mene autoja. Kello on 12 päivällä. Se on niinku ruuhka-aika vai? Ihan, siis varmaan 100 autoa on mennyt tästä niinku edestakas tosta. Ei tuolla edes asu niin paljon ihmisiä, kun tosta on mennyt ohi. Siis tätä ei nyt niinku ilmeisesti saa kuvata. Jumala on sitä mieltä, että nyt itse asiassa nytte sille niinku tavallaan, siis tää on monesti käy ennenkin näin, että siis nyt on tavallaan siinä menee yksi auto, mutta mä jaksan enää välittää, niin elikkä jos sä tuut vaan tähän extempore, mun oli, mä käyn tossa Prismassa, mulla on yksi juttu, niin siis mulla olisi nyt niinku vähän kiire, niin ei. Ihan koko ajan autoi, mutta nyt kun mä en luovuttanut, mä venasin sitkeästi vaan, niin sit se onkin hiljen, niinku. Siis silloin tulee autoja, kun sä oot heti kun sä tuut siihen ja ootat siihen 5 minuuttia, niin ihan kun sä et pääse kuvassa, sun pitää uhrata aikaa ihan vitusti siihen. Odotetaan, että auto menee pois, ettei ääniraita mene pilalle. Noin, tyttäsi. No niin. Missä mä oon? Mä en halua olla ton edessä, enkä ton edessä, enkä ton edessä. Siis tässä on mennyt niinku, tässä on nyt, aina kun, jos olisi tullut semmonen väli, ettei tuo autoja, niin sit tuolla on niinku tossa parkkipaikassa joku helveti hitaasti tulee pois, niinku. Siis poistu, vittu joten, mikä se on? Parkkeeraa auton. Jaha, nyt ne taas innostu, nyt tulee 500 vittu 1000 auto, morjes.